Oho. Kaadoin vahingossa öljyä koneeseen. Lisääpistä enää. Siihen vähän Loctitea näyttöi. Tämä oli kallis purkki, täytyy säästellä mistä. Oliko kallis? Oli tää muuten kalliimpi kuin se mun paksu tiiviste, valmis tiiviste. Se oli vielä siistikin se valmis tiiviste. Niin. Ja nehän olis Helsingistä tilannut mulle ohuemman. Se oli vielä kaiken paras. Vittu. Oli kauhean jyytäkin. Kumminkas päin tää nyt tuli? Sä varmaan muistat sen vielä. Näin. Tällekin oli ihan kiristysmomentti. Niinkö? Tuliks näin päin? En minä enää muista. No kai se meni niin päin. Tässä on mun mielestä niinku hieno räikkä. Eikö oo pojat? Kuunnelkaa kuinka narisee. No vähän on kyllä jäykkä jo. Täytyis putsata, avata Top ja putsata. 690. Pitäis avata ja putsata. Ironside. Vie vanhan liiton ironside. Tää on sitä vanhaa. Tuosta on se keltainen rinkula hävinnyt johonkin. Mä en tiedä, onko tässä muuten edes ollut sitä vai onko se hävinnyt, mutta vanha liitto. Kyllä tuota Ylöjärven raittiit poikamiehet ry tukee vanhaa liittoa. Mutta siis, eikö mä oteta se täällä käsissä liimata se? Joo. Niin. Mä ajattelin, että mä tonne väliin. joo, sinne. No, tulen nyt siellä. Mikä sitä pitelee? No kyllä se nyt on sitten sano. Se on juuri suorassa otettava. Tiedätkö sä, mitä täällä on tippunut? Mistä se on tippunut? Jaha. Sitten lähdetään. Ei sinne. Eikö? No melkein jo laitoit. Ootas kun mä laitan sillä, että näkyy kuvissa. Joo. Sillä on hyvä. Ihan ohkoselti vaan. Tää on niin timmi sovitettu. Ei perkele oo. Ei tätä tullaan tuolta saa. Se vähän määrä lisääntyi tuossa tänne päin mentäessä, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa, se tuli tottumusta vähän. Mikä tämä ensimmäinen liimauskeikka, semmoinen oikein kunnollinen. Ai, oliko tämä sun maksukeikka? Oikein kunnollinen liimauskeikka. Kyllä meni hienosti. Vittu, mä oon kyllä hyvä tässä. Oot tässä on aika hyvä. Saat sopiin erinäisiä asioita erinäisiin paikkoihin. Kyllä. No juu, pakosarja siellä olisi nyt kiinni ja imusarja sitten sen. Ja sitten tässä täytyy vielä laittaa tuosta EGR-putkia. Vanhat tivisteet kalvaa tuosta pois. Kytkin on siellä ja siinä on nyt seuraava homma, olisi varmaan sitten laittaa laatikko tuohon kiinni ja sitten pestä toi koneen vesitila vielä. Niistä öljymämmistä poijas ne, niin sitten tää alkaisi olee sitä vaille, että pistää sitten jakopää. Jakopäätä nyt ei vitti kasata sitten ilmeisesti nyt, että täällä on hyvä rööri tonne vesitilaan ja ei se öljypumppu, kun uusi vesipumppu niin itteensä siitä tietysti ota, vaikka sen pesasiskin siinä samalla, mutta ehkä me pestään se vielä toi vesitila sitten tota. Joo. Venakoppa siellä on tosiaan nyt kiinni sitten, juu. Nyt sais kuvata tuolta.
se meni läpi. Mutta tuliko tuolta, tuliko sieltä vesipumpun reiästä? Tulee. No niin, nyt on sitten vesitila pesty. Niin sieltä ei tullut ainakaan nyt sen suuremmin öljyjä sitten. Joo, se olisi niinku ruokatunti ohitte ja megakahvi. Sitten jakopäätä kiinni. Ei kai siinä muu auta kuin ruveta laittaa jakopäätä kiinni. Joo, siellä olisi nyt, tää on tosiaan löysänä tossa ja tää on täällä paikallaan, vesipumppu on paikallaan. Yksi ruuvi puuttuu, kun sen alle tulee koppa. Niin katsotaan nyt kuinka tää semisti vielä kankee. Hihna lähtee meneen tähän paikalleensa. Pistetään se eka tonne ja viedään se tuolta ja sitten tuolta. Tää täytyisi saada nyt kireeksi tää väli ja sehän saatiin, jos tää nyt vaan pysyy paikallansa täällä. No katso, se ei se pysy. No tää on vielä helppoa, tää ei oo niin. Tää ei oo niin. Niin justiinsa. Täällä on välillä hankaluutta. No ei, kyllä tääkin meni aika helposti. Täällä jo saattaa joutua niinku täällä jo ajatustappi edes paikallaan, mutta ei sen tarvikkaan olla. Ton voi itse asiassa kiristää tosta. Pistetään tää hihna nyt ensin tänne vaan. Jätetään kiristäjään ohitteja. Nää pyörät on hyvä pitää löysällä, niin itse asiassa täällä voisi yhden hampaan hypätä täällä kampuralla. Voisiko? Ei täällä kyllä voi. Joo, ei voi. Täytyy tohon tiputtaa ja tulisiko sieltä hampaa perään? Mitä luulet? Tulee sieltä yksi hammas. Tää ei oo niin hampaan päälle tää homma ei oo niin hampaan päälle ja vesipumppu on helppo kun se pyörii niin. Ja se, sillä ei oo ajoituspaikkaa. Sitten vedetään tuolta toi selkämys tänne. Noi. Se on siinä. Monet aina pelkää näitä, että jakopää, ja jos menee väärin, niin kansi hajoaa ja venttiilit hajoaa, ja niinhän ne hajoakin, että kannattaa sitä vähän pelätä. Mutta loppuviimen näähän on semmosia, että jos sulla on kiilauralliset nämä pyörät, niin et sä tarvi mitään ajoitustyökaluja edes. Siihen, että no me eihän meilläkään mitään työkaluja, että vaikka meillä on kiilauralliset pyörät, niin kyllä me nyt vähän katsellaan tommosia. Tästä pystyy reiästä katsoa, että se nyt on suurin piirtein sinne päin toikin. Hammas sinne toinen tänne. Niin, siis eihän tääkään ole niin kuin mikään kovin tarkka. Mullahan on semmoinen hihnapyörä, missä saa säätää ajoitusta itse. Niin siinä on varmaan 3 hampaan verran, niin kuin saat itse valita tästä. Mehän valittiin sinne aika aikainen ajoitus. Niin se huomaa kyllä, että se heti kun 3 tonnin päälle menee kierrät, niin se ei, siellä ei enää vetoa hirveästi ole. Mutta mä tykkään sillä, että se on alakierros tyyppinen. Eihän se nyt sitä. Tietysti. Laitetaanko tässäkin sitten hampaan tai 2 pieleen? Pistetään hampaan 2 eteen. Se on sitten sama kuin sulla. Niin. Nää on kyllä lapsellisen helppoja. Kattoo sillä järkevästi ja. Niin, mutta se ei ole lapsellisen helppo silloin, kun sä oot siellä konehuoneessa. Sullahan ei mahdu kuin kärjät sormet juuri tonne väliin. Niin, mutta sä ylhäältä ja alhaalta asettelet niitä. No joo, mutta jos ajatellaan tuota sun jumperia, mikä tehtiin kanssa, niin olihan se ihan lapsellisen helppo. No ei se kauhean helppo ollut, no, se vesipumppu pudotella olihan se, ei ole. Olihan se helppo. Rellussa oli vähän, kun rellusta puuttu kiila, että se oli niin kuin kartiokiristeiset nämä hiinapyörät, niin siinä täytyy tehdä ajatustyötä. Mutta näkin se vesipumppu kun laitoit, niin se vaan laitettiin ja me nähtiin mitä me tehtiin.
Koska sehän on siellä kolossa, että sä näet sinne jumalauta. Et sä elokuvia tuu kattelemaan. Saatana, tarvii niin kaikkea. Kaikkea tarvii nähdä. Niin, niin. Jos ei sulla kovin monta, sanotaan, että 10-15 rossaa ruuvista saa jäädä yli. Se, joo. Vedetään toikin nyt momenttiin. Pitäisikö meillä katsoa joku sopiva momentti? Nokkaakseni hammaspyörä 40-50 Nm, ettei sekään on niin justiinsa, katon nämä asiat, niin päräytetään tosta. Mä vaihdan akkua sinne ja pistän tällä laturiin. Jatketaan sitten taas video. No niin, nyt sitten katsotaan hihnan kireyttä. Tää on se, missä keitsi ainakin niin kuin vie vastuunsa, eli tähän pitäisi olla semmonen 2 tonnin laite, millä toi hihnan kireys katsotaan, mutta ei mennyt olla niin justiinsa tarkkoja. Ja näittenkään ei tarvi ihan keskellä olla noita, ne ui sinne keskelle sitten, kun pyörittelee konetta. Mutta täytyisi keksiä tohon vielä joku laite, millä vääntäisi tätä. Saisi ruuvarilla sen verran väännettyä tuolta jostakin. No niin, peksillähän hoituu kaikki. Vähän tuohon laittaa. Sitähän ihan tarvitse soida tänkään. Pistää sen suurin piirtein noin. Se on siinä. Kertakielä on jousiprikkana. Mä pistän tohon sitten kopan kiinni ja alakopan kiinni, niin saa ton hihnapyörä heittää sinne paikalleen. Ja se ei mahdu, kato tästä kopan läpi, mitenkäs täältä koppa tuli. Se oli noin. Noin siellä. Niin. Ei, kun juu, noin. Noin, niin saa tohon sitten heittää hihnaspyöräsen. Sitä ennen mun täytyy kyllä käydä kakalla. On kauhea kakka. Vähän pistää hälpille ennen kuin tulee paskahousu. Nyt kyllä alkaa tulla paskahousu. Nyt täytyy kyllä mennä. Paljonko se oli? 70 newtonia ja 60 astetta. Juu, ei tarvitse 60 astetta se. Se pysyy tolla. Menikö 60 astetta? Ei, 4-5. Ja nyt otetaan se ajatusmerkki sieltä pois sieltä tuolta. Milläs me se otetaan? Laitettiin, kato, tossa oli hyvä idea, että pistetään tonne tartti. Tartti jo tossa kohtaa paikalleen, kun se oli kiva sinne pistää. Ja sehän on tuo tartin takana se. Elikkä menee täältä lohkon läpi tonne vauhtipyörään, niin ajatusmerkkiä. Nyt tuossa tuli samalla kokeiltu, että kyllä se siellä tosiaan paikallaan on. Että sanoo niin. Tänne. Se on pitkällä hylsyllä. Ei jumalauta sinne. Ei sinne pääse. Sinne ei pääse millään. Tää jäi tähän nyt tää kone.
Semmosella se oli ajatettu. Mistä tää vaihtaa suuntaan sitten tää kone? Tuolta. Pitääks mä kattoo noin mulla 2/6? Oho, mulla 2/6 sisureita. Mä oon sulle 2/6 sisureita. Mä oon vielä. Eiku, on sulla nyt vielä jäljellä. Miten se onnistuis siinä? En tiedä, se pamahti vaan pois tuolta. Juu, ei se ainakaan liika löysä oo toi. Eikä kyllä liika tiukkakaan. Ainakaan liika tiukkakaan oo toi. Kyllä me tämmösellä näppituntumalla vedetään tää. Ei muuta kuin kansikin omaiset on nähnyt. Tää muovi näitten suojien laitto, niin tää on mulle semmonen niinku arkkivihollinen. Nää muovikopat. Nää on mun niinku semmonen heikko kohta. Ainakin silloin kun toi auto on tuo, silloin kun se on tuo autossa paikallaan tää moottori, niin tää on semmonen, että mulla niinku osat lentelee täältä. Kuule, paukkuu nää. Kaikki paukkuu vaan paskaksi nää muovit ja hermot menee ja tulee äkkirikastumisia ja nyt tässä on kyllä toi. Kuuluuksen mukaan ei se voi jäädä näin kauas. Eikö jää? Kato, se on siinä. Olipas helppoa. Tätä Jarmo ei ymmärrä, eikä ymmärrä moni muukaan, mutta ei tarvitsekaan ymmärtää. Mä teen muiden mielipiteistä huolimatta asioita. Tää olisi kyllä tarvinnut vähän väkevämpää ainetta kuin tämä nykyinen, mutta pääasia, että on jotakin. Pitääkö mun nyt hakea vielä? Kyllä sen on tietysti hyvä kiilottaa, kun nyt ne ei enää huono. Niin. Mun täytyy varmaan hakea vielä. No en mä nyt enää hae väkevämpää ainetta. Tää saa nyt riittää. Niin, no totta sekin. En minä tiedä, niin kun tämä valmistajia kato niin perkeleesti. Niin, mutta joku mittari sitä nyt täytyy kuitenkin olla. Onkin, se on pakko luottaa sitä. Niin. Noi. Tää meinas unohtua. Mitenkäs tää nyt tuli? No älä nyt sano, että se mikä siellä ne on. Oi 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 oi. Oi oi oi. Eikö se nyt ole 13? Onko se 15? Tuolla on siis poranterä nyt tuolla. Tää näin.
Möyläläinen hihna. Mitä oot mieltä kynttärin tekemästä möylä hihnasta? Kilju. Mutta oli, ei se hihnasta olekin. Joo. Siinä on automaattikiristyskin. Oh. Mutta laturilla pystyy kumminkin vähän niin kuin passaan sitä. Pystyykö? Pystyy, totta kai. Ei pysty, kyllä se on. Onko laturi kiinteä mukaan? On, laturi on kiinteä. Eli sitten kun remmi on venynyt, niin se vaan täytyy vaihtaa. No ei se niin paljon venynyt koskaan. Meinaatko, ettei se venynyt pättiä toi? Tämähän laskee saatana tänne asti, jos haluaa. Tohon kiinni. Noin tiukalla se on nyt siis siinä. Se on nyt siinä näin. Tämä kyllä ihan hirveän tiukalla on, mutta no, ei se nyt kuulukaan ollut. Niin. Ladataan se akku ja ruvetaan ihmettelemään sitä laturiongelmaa ja sitten paneudutaan tuohon kitinään, jos se vielä jatkuu. Mitä oot mieltä tämmöisestä? Eikö ne pyörinyt kaikki rullat kuitenkin? Pyöri kaikki.